Joo, hei vaan kaikille. Tosiaankin, meidän ruumisauto Mersussa lähenee leimauspäivä pikkuhiljaa, joka on tarkalleen ottaen tasan viikon päästä. Ja Mersun to-do-lista sen kun kasvaa vaan kasvamistaan. Jotenka tämän videon aiheena meillä olisi pikkusen laittaa paikkoja kuntoon tuosta autosta leimausta varten, niin jospa me saatais hyväksytty leima sieltä. Toisaalta sitä hyväksyttyä katsatusmerkintää varten nyt ei tarvitsisi oikeastaan muuta tehdä kuin tuo hitsaus, mutta tehdään nyt vähän muutakin tällä videolla, niin onpahan sitten kunnossa. Esimerkiksi öljynvaihto ja suodattimen vaihdot, niin ne on semmosia mitä tässä tehdään. Kaikkia näitä ei tietenkään nyt tehdä tällä samalla reissulla, mutta tehdään nyt jotakin. Ja tosiaan tuolla maaseudulla porukotti luona olisi tarkoitus tätäkin projektia värkätä, niin lähdetään tästä nyt seuraavaksi ajelemaan sinne suuntaan. Oi kuopalossa. Niin. Sinne niin. Up. Meniköhän se kiinni? Laitetaanhan siitä vielä to-do-lista sinitaralla kiinni tuohon, niin eipähän me hukkaa. Noinikkaasti. Noin, sieltä se lähti. Noin. Sittenpä ei muuta kuin lähdetään painattamaan. Ja siitä viimeiselle niin sanotusti rallipätkälle, perkele. Sieltä vaihetta silmään ja ei kun menoks. Kyllä kiihtyy, eihän tuolla edes näy mitään. Noin, ja siitä vaihetta, noin. Ja siitä nelosta silmään, ai että. Nytpä sä ruvettais olemaan perillä pikkuhiljaa. Pistetään humpat pienemmälle sieltä, noin. Noin. Joo, nytpä sitä oltais täällä porukotten luona. Katsotaanhan saataisiko täältä kahvia ja vähän murua rinnan alle, kun on kuitenkin lempilapsi tullut käymään, niin ennen kuin ruvetaan värkkäilemään. Täällä ei näytä olevan ketään kotona tällä hetkellä, mutta onhan meillä onneksi tiirikat tuonne sisälle, niin lähdetään kaahtomaan. Jaha, laitetaanhan sieltä kahvit tulemaan. Se olikin viimeinen nätävaltio. Ja sieltä vähän leipäsen tynkää. Ja tälle Viinamäen miehinä niin otetaanhan sieltä perinteinen strohhimuki. Ja sieltä leipäset hukkaan. Noin. Ja sieltä vielä pikkusen laatuviihdettä, niin ai. Jaha, nytpä sitä olisi kahvit ja muut tuossa nautittu, niin repästään vielä yksi syöpä käärylle ja lähdetään sitten puuhaamaan. Älkää kokkeilko kotona. Lyy vähän sitten tulille ja siirretään tuonne pihan perälle ja aloitetaan öljynvaihdolla tämä savottaa.
Joo, nytpä sinne olisi öljyt vaihdeltu tuohon autoon. Otetaanhan tässä tämmönen pikku hengähystauko ja vaihdetaan sitten vielä tuo ilman suodatin ja mennään projektissa eteenpäin. Nytpä olisi vaihdettu moottoriöljyt, öljyn suodatin ja ilman putsari tähän vehkeeseen. Joten eiköhän tämän päivän homma tullut tässä. Jatketaan huomenna sitten vielä hommia to-do-listalta, mutta nyt on ensimmäinen etappi saatu suoritettua. Ajetaan vielä rampeelta auto pois ja sitten tämä ukko lähtee suihkuun. On nimittäin hiuksia myöten öljyissä koko mies. Hyvin tuntuu roplattava uusilla öljyllä. Eikä tunnu vuotavan mistään ja öljypaineet on ok ja muutenkin kaikki törisee niinku pitää. Sitten ei kun suihkuu. The next day. Joo, nytpä sitä olisi hypätty pikakellauksella seuraavaan päivään ja Mersun projektointi jatkuu tässä ja Nyt seuraavana meillä olisi tässä to-do-listassa niin hitsaushommia. Eli niin kuin näkyy, niin täällä on lokaarissa on tommonen pikkunen reikä, mistä on viime katastuksessa tullut jo korjauskehotus ja sivuluukun sisällä on kanssa yksi kohta, mitä pitäisi vähän paikkailla, niin se olisi nyt seuraava homma tässä. Tässä tapauksessa luovutetaan homma osaavimpiin käsiin. Kun itsellä ei hitsauskokemusta ole, niin isäni tarjoutui onneksi auttamaan tässä hommassa. Niin katsotaanpa miten se lähtee sujumaan. Asemissa. Sielläpä on kanssa pellolla, jolla kyllä komia Mersu. Merkeli. Ruppee just jos se pitää hitsata. Niinpä tietysti. Voi vittu. Maista vittu saatana. Noin nikkaasti. Ummessahan se on. Mattasvart. Mattasvart. Yes. Javol. Ei pistä niin pahasti silmään sitä. Ei pistä. Kähän jos sanotaan vaikka 10 metrin päästä kahto, niin edes huomaa. Ja pimmene. Ei pidä ajella kuin illalla. Niin. Joo. Ei se niin pahasti pistele kyllä.
Sitten olisi tuommoinen persereikä tuossa. Semmonen persereikä olisi vielä siinä. Ei muuta kuin tchadam. Noin. Taikatemppu. Siellä on reikä parsittu ja kursittu. Vähän niinku paikkailtu siitä. No perkele. Tästähän on hyvä jatkaa. Tästä on hyvä jatkaa. No niin. Sieltä mä saadaan sitten to-do-listasta merkata hitsaus yli. Noinikkaasti. Se olisi siinä. Sitten seuraavaksi pitäisi liikkua tuohon puolto-ongelmaan. Eli silloin kun vaihoin renkaat tähän autoon, niin välittömästi sen jälkeen niin mä rupesin puoltamaan tämä vehe tuonne oikealle päin. Ja alkuperäinen suunnitelmahan olisi ollut sitten se, että nämä renkaat vaihdetaan päikseen, eli eturenkaat tuolta taakse ja takkaa eteen, koska ne on aika epätasaisesti kulunut, niin se todennäköisesti johtuu siitä. Mutta sitten suunnitelma muuttui pikkusen, kun heräsi huoli, että jos ei välttämättä meikkää tuolta katastuksesta läpi nuo renkaat ollenkaan, niin vaihdetaan nyt kokonaan nuo alkuperäiset renkaat, mitkä tässä oli alla, niin vaihdetaan ne nyt uudestaan tänne kiinni. Ja sitten täällä on myös to-do-listassa merkattu tuommoinen kuin ulina. Ja ulina on kanssa mikä alkoi silloin renkaanvaihdon jälkeen. Yleensä silloin kun kääntää oikealle, niin se päästää semmoisen melko ulahtava äänen. Ja katsotaan, että löytyisikö sille syypäätä. Ei muuta kuin hommi. Noin, sitten voidaan raksia täältä tämä puolto-ongelmakin pois. Renkaan vaihto siitä. No, noin, tuleehan sieltä jotakin. Ja katsotaan, että lähtikö tuo ulina. En ole ihan varma vielä, mutta. Seuraavaksi voitaisiin käydä kyllä pikku testiajolla, kunhan minä on siivannut nämä jälkeni täältä. Niin käy vähän tyyppaamassa. No niin, järjestelmän kamerastakin loppui jo akku, niin kuvataan loppupätkä vielä puhelimella. Mutta tuli käyttöön nyt tuossa vähän testiajolla ja katsotaan sitten seuraavaksi sen tulokset. Elikkä auto ei puoltanut enää mihinkään suuntaan, niin voidaan raksia tuo, niin kuin on jo itse asiassa tehtykin. Ja sitten tämä suuri kysymysmerkki, eli ulina, niin oliko ulinaa? Ei ollut enää ulinaa, joten voimme iloisesti ruksia senkin siitä poikkeen. Noin. Ja nyt on muutama asia saatu to-do-listalta jo, tai aika montakin asiaa tehtyä. Ja seuraava, mitä me lähdetään sitten tavoittelemaan, on tuo, eli katsastus läpi. Ja sehän on tosiaan ensi viikolla, niin lähdetään kuule ensi jaksossa käyttämään tuo auto katastuksessa ja katsotaan mitenkä käy. Mutta ei mitään, jos tykkäsit videosta, niin hieno homma. Jos et tykännyt, niin haista vaikka persin ja eikä siinä sen kummempaa, palataan. Morjes!